Yksi vaikeimmista ja strategisimmista sosiaalisista peleistä koko maailmassa on käynnissä tälläkin hetkellä todennäköisesti aika monessa esimerkiksi pikkujouluporukassa. Ja mä väitän, että aika moni teistäkin on pelannut tätä peliä jossain vaiheessa elämäänsä. Kyseessähän on siis se, kun on iso porukka, joka on menossa syömään. Ja tiedetään, että tämä syöminen tulee kestämään muutaman tunnin. Kaikki istuu pitkissä pöydissä omilla paikoillaansa, josta ei pysty vaihtamaan sitä paikkaa. Usein on vielä niin, että sä et välttämättä edes tunne näitä ihmisiä kovin syvällisesti. Ne voi olla puolituttuja tai työkavereita, mutta sä oot kohta velvoitettu seurustelemaan niiden kanssa lukuisia tunteja. Ja siinä vaiheessa, kun te astutte tähän ravintolaan tai johonkin juhlatilaan sisään, missä on pitkät pöydät katettuna, ei plaseerausta, kello alkaa tikittää ja sun pitää olla nopea. Samaan aikaan, kun sä rupeat määrittelemään, että ketkä näistä ihmisistä on semmosia, joiden jutut on todennäköisesti hyviä, sun pitää olla kuitenkin silleen nonchalant ja näyttää siltä, että ikään kuin sä et välittäisi, kenen kanssa sä istut. Koska sähän tuut tietenkin toimeen ihan kaikenlaisten ihmisten kanssa. Todellisuudessa sä et missään tapauksessa halua joutua siihen tilanteeseen, että sun pöydän pääty puhuu säästä ja jostain pörssikursseista ja ilmalämpöpumpuista. Ja toisesta päästä pöytää kuuluu semmosia aivan ihania nauroja, että siellä on oikeasti joku kunnon koomikko heittämässä läppää. Mutta sä et edes kuule niitä juttuja. Joten miten sä sen muutaman 10 sekunnin aikana teet sun peliliikkeet, tulee ratkaisemaan sen, että onko sulla kivaa koko iltana. Se on vaikea peli. Onko kellään mitään strategioita, että miten toi peli voitetaan?